tänne, tänne ulos hyppimään tätä päälle. Sitä. Ja sitten on pieni mies tulee kylmä. Täällä ei ole vuoteessa valmiina. Lähdettiin vähän kauppareissulle. Täytyy varmaan ostaa vähän pekonia ja munia. Mä kun irrotettiin mun takalaita, nostin. Niin mulla oli siellä sellainen, missä ne siinä kyljessä, mistä ne vivut. Vivut, mistä nostettiin ja laskettiin sitä. Ja ne vivut oli sellaisen metallikuvun alla. Ja mä sit jätin sen metallikuvun sinne, vaikkei siellä enää niitä vipujakaan ollut. Kun me ne irrotettiin kaikki pois, niin annoin sen kuvun siinä sit olla vielä, kun siinä on niinku reikä sit tietysti sen kuvun alla. Siinä pelli, sivuhelmapellissä siinä on niinku sellainen kolo, mistä sähköjohdot ja muut on niinku tullut läpi, niin se oli vähän niinku suojana. Suojana siinä, niin se oli niin huonosti kiinni, että minä nyt tiesin, että se jossain vaiheessa tippuu. Ja eikä aikaakaan, kun se sitten tippukin tässä näin. Ja se on jossain tän hiekkatien varressa, mutta ajellaan tässä nyt ja vähän katellaan, jos löytyisi. Ei sinänsä mitään väliä, koska mä en sitä enää tarvi. Mä rälläköin jostain pellistä vaan pienen palan ja pop niiteil vetäsen sen siihen kylkihelmaan. Kiinni ja maalii vähän päälle, niin se on hyvä. Hyvä silleen. Se mikä on hyvä. Hyvä kun asuu asuntoautossa, niin mutta kun käyt kaupassa, niin tavarat saa suoraan jääkaappiin. Se on hyvä. Se on niinku tosi kiva juttu. Pikkujuttuja, pieniä, isoja asioita. Pienet matkajuomat. Vaimolle cream soda. Ja mulle vaniljakola. Ai että. Jos muuten etit todella hyviä, tai mun mielestä todella hyviä ja halpoja mukitelineitä autoa, niin Biltemasta saa 2,50 €. Ei oo kalliita. Nää on tämmösiä ihan perus. Siin tulee, mä oon leikannut nää, siis siin tulee semmonen koukkumallinen tää. Mä oon leikannut sen poikki ja ruuvit vaan tosta noin läpi. Tosi hyvä. Mä oon laittanut 2 tohon repsikalle ja yhden mulle itelleni tänne sivuun. Niin todella hyviä, todella toimivia. No jotkut, niitä on kaiken maailman ihme vempula, vimpula mukitelineet myyä ja ne on ihan paskoja. Tollainen yksinkertainen muovinen, ei mitään rimpulaa, vaan ihan keep it simple. Kyllä vaniljakola on, se on vaan hyvä, se on niinku todella. No nyt te paskapuheet sikseen. We'll be right back.
laitan jossain vaiheessa live-lähetyksen päälle joku päivä. Silleen, että mulla on kamera tuolla takatilassa. Mähän en tästä nyt näe tonne takatilaan, kuinka paljon se mun koira siellä riahuu, kun se yksinään on tuolla takatilassa. Mä laitan kännykän kuvaamaan sinne live-lähetys YouTubeen. Sitten vaimon kännykällä mennään itse seuraamaan omaa live-lähetystä, jotta me nähdään, että miten se koira siellä puuhailee. Niin tuokin näette sitten samalla. Tällainen suunnitelma mulla on. Laitoin vakionopeuden säätimen tasan 80. Se on ehkä noin 81. Jos nyt ihan tarkkoja ollaan, ehkä 81. Ja sit mulla on puhelimessa tollain GPS-nopeusmittari. Niin kokeilin, että paljon mittari valehtelee, niin eipä se nyt oikeastaan voi sanoa, että jos se 1 kilometrin tunnissa valehtelee, mutta en nyt sanoisi sitä kovin suureksi valheeksi. Aika hyvä. Hyväksytään. Joo, piti tehdä vähän paremmat oven salvat. Vähän tällaiset tuhdimmat. Ja uusi oven kahva piti asentaa tuohon tällainen pienempi. Mulla oli siinä sellainen iso puinen. Siitä jäi ruman näköiset maalaamattomat pisteet. Niin ei ne ollut muuta kuin vihreätä reiskaa. Niin pienet täpät sitä ajaa nyt asiansa sen aikaa ennen kuin jaksaa alkaa laittelemaan sen paremmin. Tuossa koukussa minä pidän mun tikapuita. Niin se vanha ovenkahva oli vähän tiellä tossa, niin laitoin tollasen pienemmän. We'll be right back.
käymään tuossa Lahdessa vähän herkkäisellä käydään ja sit käydään Viltemassa ja varmaan Motonetissakin käydään. Tässä on vielä muutama päivä ennen kuin laiva lähtee Helsingistä Vuosaaresta kohti Muugaa. Muugahan on siellä Tallinnan itäpuolella. Finbu-karkolla mennään ja se oli edullisin, 2 henkeä, Iveco-asuntoauto ja 1 koira, 83 euroa. Lähtö on kello 13 ja näin olemme päässeet siinä 5 paikkeilla jo kurvailemaan, tai no jo, niin se nyt kovinkaan jo ole. Mutta päässeet kuitenkin siitä kurvailemaan, muutama tunti on ajoaikaa ennen pimeää. En tiedä mihinkä, varmaan vedellään sinne Pärnuun Krapin rantaa tai johkuu sinne Puskaparkkiin, joku RMK-alue, me katsotaan Virosta ja ollaan eka yö siinä ja sitten kurvaillaan kohti Varsovaa, varmaan silleen aika suht suoraan, sen mitä nyt jaksaa ajella. Eikä tollasella Ivecolla nyt hirveesti jaksa päivässä ajella, olisiko joku 300-400 kilsaa päivässä, maksimissaan 500 varmaan. Enää muutama päivä. Mä luulen, että seuraava video tulee sitten vasta, kun ollaan reissussa. Eli seuraavalla videolla ollaan sitten Vuosaaressa. Mä en ole nyt tässä kuvannut hirveästi, eikä mun nytkään varsinaisesti mitään kovin täydellistä sanottavaa ole. Sen vaan sanon, että en ole tässä nyt viikkoon oikeastaan kuvannut mitään, kun ei olla yhtään mitään tehty. Tämäkin video nyt oli vähän tällainen turha video sinänsä, mutta turhaan mä tässä nyt mitään väkisin kuvailenkaan, jos ei ole mitään kuvattavaa eikä sanottavaa ennen reissua. Että sitten kun lähdetään reissuun, niin sitähän sitten kuvattavaa ja sanottavaa riittääkin. Ja Ivecosta tulee sitten tällainen Van Tour-esittelyvideo, kunhan päässään reissuun. Mä teen tosta reissun päältä, kun ei joku kivaa paikkaa päästään, niin vähän rentoutumaan ja näin. Niin tehdään sitten sellainen täys Ivecon esittelyvideo. Sitä on moni odotellut ja kommentoinut, että tulisi Ivecon esittelyvideo. Ja sehän mun piti jo viime kesään tehdä, mutta kun sit kävi mitä kävi Ivecon kanssa, niin jäi sit se tekemättä. Ja ehkä ihan hyväkin niin, koska auto on nyt muuttunut jonkun verran parempaan suuntaan, niin se on parempi tehdä nyt se esittelyvideo. Nythän mulla tietysti toistaisi muutamia päiviä aikaa tehdä se esittelyvideo. Mulla on lähtöressi. Mä en nyt jaksa kuvailla mitään semmosia minkäänmoisia videoita. Odotellaan lähtöä ja sitä lähdötunnelmaa. Ei siinä mitään, tilaa tää kanava ja se ei maksa mitään ja se vaan tarkoittaa sitä, että sä saat sit ilmoitukset YouTubelta, kun mä olen uuden videon taas ladannut, niin et missaile sitten mitään videoita. Ei tästä muuta, että terve vaan!